Pohveliseni. Isoisä, missä olet? Olen Ferseen kaivoksella. Haluan pyytää palvelusta. Voisitko tulla tänne? Sulki luuri. Isoisä ajattelee aina vain itseään. Oh, pitäisi pyytää häntä vilkaisemaan näitä kristalleja. Mukava nähdä sinua, vohveli. Olen tutkinut rautajätin päätä, ja joku vaivaa minua siinä. Mene tapaamaan Greitä ja lainaa muinaisten kirjoitusten käännös. Mikäs minä olen, palvelijasi? Mikset menisi itse? No älä viitsi, auta minua. Greijan minä emme tule toimeen keskenämme. Aina kun tapaamme, alamme kinastella. Hyvä on. Missä tämä Grey on? Hän on Kuulandin saarella, kaukana pohjoisessa. Hän on kärttyisä vanha mies, joka tutkii jäätyneitä kaloja ja muinaisia jäätiköitä. Kärttyisämpi kuin sinä? Uskomatonta. Hei isoisä, vilkaisetko näitä, kun olen poissa? Voisiko nämä olla? Löysin nämä kristallit, kun jahtasin mustaa kissajengiä. Mielenkiintoista. Mitä se on, isoisä? Nämä kivet on tehty samalla teknologialla kuin rautajätti. Sama kuin rautajätti? Minun täytyy tutkia niitä enemmän, joten menisitkö hakemaan sen käännöksen? Thank you.
Nämähän ne ovat. Hyvää työtä, vohveli. Ahaa, nyt ymmärrän. Tiesin sen. Löysitkö jotain, isoisä? Se on enemmän kuin jotain. Suurin osa rautiatin mysteeristä on selvitetty. Oikeasti? Niin, mennään takaisin kotiisi. Ahaa, mites menee, vohveli? Hei, isoisä, mites tutkimuksesi menee? Hienosti, on aika juhlia. Koska olen selvittämässä rautiatin suurinta mysteeriä? Oikeasti? Entäs ne kristallit? Eipäs hoppuilla. Tärkeä tosiasia on, että jätin osat ovat kaivettu eri paikoista. Ne ovat rakennettu keskenään eri teknologioilla. Ja minun teoriani on... Sinun teoriasi? Niin, minun teoriani on kahden muinaisen sivilisaation olemassaolo. Se selittäisi, miksi rautajätin osat ovat levinneet eri paikkoihin. Ne olivat jatkuvassa sodassa keskenään, joten rautajätin osat hautautuvat ympäri maaseutua. Ja nyt meillä on sinun kristallisi, vohveli. Nämä sivilisaatiot ja kristallit vihjeenä. Lopultakin pystyin tulkitsemaan muinaisen kirjoituksen. Sota kahden muinaisen sivilisaation välillä olisi voinut halkaista maailman kahtia. Maa oli poltettu ja tuhka pimensi taivaan. Voittaakseen pitkän taistelun esi-isämme rakensivat ylivoimaisen aseen, rautajätin. Mutta sen hallitsematon voima vain pahensi asioita. Jopa sen luoja ei voinut hallita sitä. Kumpikaan sivilisaatio ei ollut voittoisa. Rautajätti tuhosi kaiken. Selviytyjät nousivat taivaalle ilmalaivalla ja odottivat hetkeä tuhotakseen sen. Kun rautajätti viimein nukahti, selviytyjät poistivat 5 kristallia sen sydämestä, vaientaakseen hänet. Kunnes pahuus palaisi herättääkseen sen jälleen. Eli musta kissajengi keräävät kristalleja herättääkseen rautajätin takaisin eloon. Alicia, et ymmärrä! En voi antaa sinulle kristallia!
Hyvää työtä, vovveli. Sajan? Porton väki johdatti minut tänne. Tämähän on hillitön linnoitus. Tämähän vasta paranee. Älä aliarvioi kissoja, Sajan. Älä huoli. Minä olen ammattisotilas. Rauhoitu. Minä suojelen sinua. No niin, siirry sivummalle. Nuo pelkurit! He väijyttivät minut! Oletko kunnossa? En yleensä tee tätä, mutta vain tämän kerran annan sinun taistella heitä. Mene, vohveli. Just. Täytyy siis pilata kaikki suunnitelmani. Tuo ääni, sinä olit siellä asetehtaassa. Kuka olet? Olen otettu, että muistitte. Palkinnoksi minä hoitelen sinut itse.
toisaalta, fyysinen työ ei oikein ole tyyliäni. Minäpä taidan lähteä. Heippa! Hä? Heippa! Voi, sinun vaivan näkösi oli aivan turhaa. Oli lähellä. Toivottavasti sai jenkin pakeni. Isoisä lähti jatkamaan tutkimustansa. Minunkin pitäisi palata töihin. Minneköhän se liikkuva alus oikein meni?